No niin, heipä hei. Tässä on hetken hiljaista Airsoftin kannalta, mutta mietin tämmösen. Tää on tehty tolle VE:n AK74 pohjalle. Liipasin on täältä tehty juuri niin kuin niissä vanhoissa unkarilaisissa videoissa vuodet 2017 näkyy. Laatikko on tehty lovi, leikattu alumiiniliipaisin tuolta, tehty reikä, vetty sieltä lanka läpi, mutta tässä kohtaa muuttuu todella paljon toiminta, mitä kukaan ei ole tietääkseni tähän mennessä tehnyt vielä, koska mie tein tän eilen, tai siis suunnittelija tein. Osat on muokattu itse hyvinkin raskaasti 1:1 Crossan STL-tiedoston kuvista, kuten tämä tässä, muokattu sopivaksi käyttämään King Armsin granaatinheitintä sen takia, että ei voi käyttää täginiä tän kanssa. Piipun jatke myöskin muokattu edestäpäin niin, että se istuu toisen samanlaiseen natsaan, mikä tuolla edessä on, siitä saa ruuvin läpi ja lukittua. Perä tehty sopivaksi VE:lle, vahvistettu myöskin. Myöskin tää kumiperä on nyt tulostettu kovasta materiaalista, koska ei ollut kumin tapaista filamenttia saatavilla sillä hetkellä. Tää ajaa asiansa minulle oikein hyvin. No niin, katsotaan vähän miten tää toimii sitten. Hieman jäykkä vielä toiminnalta, kaikki osat ei ole löytäneet ihan optimaalista paikkaansa, mutta liipaisin toimii siis näin. Sekin vaatii hieman hiomista vielä, mutta tämä King Armsin liipaisin tökkää tuota neulaa, mikä tulee tuonne niveleen, tökkää tätä vipua, mikä liikuttaa tätä taas. Jos haluan käyttää granaatin heitintä. Nythän se ei toimi, vaikka painaisin kuinka pohjaan saakka. Tämä tulee eteen. Granaatin heittinen piikki ei laukea tarpeeksi pitkälle, mutta nostan liipaisin tikun ylös tuolla, jolloin tämä King Armsin liipaisin menee tämän varmistimen alle ja piikki liippuu tarpeeksi pitkälle laukaiseekseen tämän täkinin. Ja huomasitte, laskin tämän paikalleen, tikku meni paikalleen tuonne. Myös VE:ssähän ei normaalisti tämä kaasuputki lähde irti, mutta tässä lähtee. Tästä putkesta saatu pieni pätkä pois, jotta tuo on saatu liimattua tuohon päälle Loctitea käyttäen. Kolmikisko on myöskin suunniteltu ja tulossa tulostukseen, jos haluaa käyttää länsimäistä optiikkaa tämän kanssa. Eli tämän saa vedettyä irti myöskin ottamalla täältä tämän tuon. Ja sitten kun tähän päälle heittää sen niin sanotun kolmikiskon, vapautuu tähän alueen, johon saa optiikan, valon, laserin tai minkä nyt ikinä haluaa, kyttimen vaikka. Materiaali PCTG. Paitsi tämä on PLA:ta vielä. Vaihdoin materiaali PLA:sta PCTG mekaanisen kestävyyden vuoksi, koska minun tulostimini ei kykene vielä oikein tulostamaan niitä korkealujuusfilamentteja. Kuvat on tulossa myyntiin, julkaisen ne tänään, eli 23.3. Ja kuvia tulen muokkaamaan vielä. Hinnaksi laitan 5 €, eikä hinta tule muuttumaan, vaikka muokkailen kuvia ja parantelen niitä. Tämä on vähän enemmän kuin halpa hinta, koostuu ihan siitä, että haluan jotain vastinetta tälle suunnittelutyölle, mitä olen tehnyt, mutta en myöskään nyt ala kiskomaan keneltäkään rahaa väkisin pois. Minun mielestäni hinta on halpa. Mutta sellainen.